No niin, tervetuloa hyvää peli kanssa seurailemaan, kun Jerotsu pelaa Black Ops 3. Tää nyt taas vuorossa viides episodi. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Eli viimeksi oltiin tämmöisessä tuulen puhaltamassa paikassa. Ja nyt jatketaan siitä sitten eteenpäin. These waves are gonna be a problem. Keep that pulse driver handy. Jop, moi. Miksi me pystytään juoksemaan, hei? Come on! Aja, niinkö? Copy that! Kurkkaappa sieltä. Noi, sit vähän tosta patchwarmeja kanssa sinne, niin siellähän on ihan muutama jätkä. Oi, piru. Lyö itsemme kiinni tuohon. Sitä kunnon lyöntiä käytössä. Mikä tää on? Okei, seurataan nyt Hendrix Kaipparia. Kokeillaan tätä meidän uutta voimaa. Nice! Visibility's getting worse. Activate tactical mode so they don't get the drop on us. Meikäläinen aktivoi tänne, niin näkee vähän paremmin täällä. Siellä pari tyyppiä. Hei, what the fuck happened? Jostis me onkin granaattia tai jotain. Varmaan. Mitä pienistä? Otetaan tosta lisää noita toinikkaasti. Tehdäänpä tällainen juttu. Missä täällä on vielä tyyppejä? Saatana. Visibility's getting worse. Activate tactical mode so they don't get the drop on us. Mistä se tactical mode tulikaan nyt? Katotaan tactical mode. Kolmonen. Noinikkaasti. Missä täällä on vihollisia? Missä te ootte kaikki viholliset? Siellä. Vittuko täältä tulee täältä takaantakin vielä näitä. Otetaan tuo immolaatio. Ei toimi noihin näköjä. Ei toimi. No valid targets. Sensor overload. Toimiikohan se näihin? Toimi näköjä. Miettikö tässä on niin paljon opettelemista tässä? I need you to interface. I'll use your DNI to extract and delete the intel. Mistä me saatiin tehtyä niitä superiskuja? Nyt tää tekee tätä normaalia vaan. Katsotaanpa. Äkkiä kokeillaan tässä, ei tässä niin kiire on. Niin.
häkää tätä äkkiä tästä. Meinaatko? Got it. Thanks, Kane. I'll take the upper deck. You take the lower. Ready? Ollaanko nyt vähän väärällä puolella? Piti mennä tosta ovesta. Breach. Miksi se on tässä kohtaa se breach? Back up. Noi, just tän meikäläisen olisi halunnut tehdä. Noin, ikkaasti. Oi saakeli, nyt alkaa tapahtua, hei. Really? Mitä pienistä? I think this is our stop. Meinaatko? Sinne vaan. Noi. Ei edes sattunut. Jees. Noniin, hei. Aha. Me pitääkin uija näköjään. Uida. We're approaching the comm center. We'll update when we've cleaned house. Better make it fast. We're already getting past. Hey, come on. Noi. Siellä ruumis tuli eteen. Uijapa tonne noin reippaasti ennen kuin happi loppuu. Tällä ei nimittäin ole mitään robottikeuhkoja kuitenkaan. Okei. No eihän me nyt haluttu täältä mitään uusia aseita ottaa, kun nää oli ihan hyvät nää entiset. Meikäläistä vaan vaivaa nyt, että missä se on se meidän... Kokeillaan tota pitäisi päästä koittamaan vielä jossain vaiheessa, minkälainen se on. Ei se toimi tälleen. Tuolla on. Hei, otetaanpa nyt se tuo immolaatio käyttöön. Noi. Tuolla ei ollut ketään. Ei, tuohon ei toiminutkaan tuo. Oliko meillä se tactical mode käytössä? Hendrixi oli siinä. Tuonne meni joku tuonne ylös. Motherfucker. Meikäläinen tulee pieksemään, teet kaikki saatana käsiin. Suojaudupa näitä käräpäsiltä sen kilven kanssa. Niin, ei vissiin paljon auttanut. Noin, kasti. Mitäs siihen sanotte? Noin. Pistää vielä pari kärpästä sinne. Ei kun mitään oli Fireflies, tuli kärpäsiä. Mitä siihen Hendrixi teet? Vittu tiukka kaveri oli tuo, kyllä takaa ampuu joku. No niin, kolmanteen kerrokseen mennä. Nyt meikäläinen haluaa hei tietää, mistä se tulee käyttöön, se tota se. Se. Katsotaanpa täältä.
Kombatti. ADS. Aim down sights. Katsotaanhan missä täällä melee-attäkki on kyllä tuossa. Sehän myö tietää. Missä meillä on se semmonen niinku... En tiedä mistä se otti nyt. Oho. Tuo oli ihan vahinko. Ykkösestä laittu ton. Kakkosesta tulee tää. Kolmosesta tuli tuo. Oliko nelosesta? Nelosessa oli tämä. Okay, we're wrapping up our sweep. Warlord, take cover! Get back! Hendrix, you hit? No, I got it! What the hell? Who's shooting? Kukas tää nyt on? You guys okay back there? Agent Kane? I thought I told you to stay up top. Seemed like you could use some help. Besides, you two made so much noise, every 54-eye foot soldier's gonna be scrambling to respond. We need to get back on track. We've gotta shut down their comms before they figure out what the fuck's going on. Follow me. No niin, tää muija ihan tosissaan. After you. Lockdown. They've routed all comms through a secondary relay. Can you locate it? Give me a second. Got it. You should be able to upload the scrambler from there. We'll regroup at the Black Station. Sounds like a plan. Let's move. Let's move, let's move. Mitäs meille oli täällä? Select loadout ja resupply. Eikö täällä muuta ollu? Katsotaanpa itse asiassa tosta loadoutista, että voi, pystytäänkö me muuttamaan tätä Kybernetics-korea. Martial-kore otetaan käyttöön ja tää kakkonen edelleen. Meidän, hävisköhän se nyt se, no hävisi se. Hyvä pyssy hävisi. Ei se mitään. Katsotaanhan, oliko meillä nyt Olikohan se tuo nytte? Pataa! Oho. Jäätiin vahingossa siihen päälle näköjään. So Kane, what's the plan once we reach the Black Station? Käypä katselen, onko täällä niitä kerättäviä esineitä. Niitä saattaa olla piilotettu. Oho, no ei siellä nyt varmaan ollutkaan sitten mitään. What about evac for any survivors? Facts are, the station went dark. It was raided by the dominant militarized force in this territory. It's likely there won't be any survivors. Kane, we're approaching the comms relay. It's heavily defended. Suoraan ovesta sisään vaan ja vittu kaikki matalaksi. Noi, kässyjä. Noinikkaasti. Ja se toimikin vaan näihin robotteihin, se semmonen superlyönti hässäkkä. Tai sitten ei. Oliko täällä mitään hyviä aseita kenelläkään? Mikä tuo on? HVK. Oliko täällä sitä... mikä meillä oli aikaisemmin? Come on, get to work on that relay. Joo. Ota iisisti nyt. Noin, kaasti. Get to work on that relay.
Make sure these sons of bitches can't talk to each other. Kane, comms are coming down as we speak. Where are you? Got eyes on the Black Station. It's swarming with 54 Immortals. Sending you an updated RP to your HUD. On our way. We done here? We're done. No niin, ja matka jatkuu taas. Kuka mitä täällä on, ei mitään ihmeellistä. Could break apart at any point. Watch out, Hendrix! That building's coming down! No mennään ulos sitten. Ai se olikin tuo viereinen, vai mikä se oli? Sinne me mennään silti. Näköjään. Watch your step! You don't want bad weather to be part of your epitaph! This place is falling apart. Hard to believe people still live here. Aha. Edelleen samaa tietää. Katsotaan itse asiassa tota... They're still on site. Trying to grab everything they can before the worst of the storm hits. Tietää tuo kaos kuitenkin. Meillä oli siinä enemmän tota... Taisi olla noita... I suggest we hit him before the storm does. Zipline. Let's go. No niin. You got hostiles inbound, dead ahead. Their grunts will have to remove. Take them out while we have the chance. No, se olikin Hendrixi. Miten se tonne mukaan kerkesi jo? Hei, jäähän myö vähäksi aikaa tähän ylös. Itse asiassa tää tälle Batsi. Eiku Firefly Stormi, mitä nää nyt olikaan. Se olikin Hendrixi edelleen. Hei, olikohan meillä vielä se... Tää. Oli. Noinikkaasti ja sit on vintti pimeänä. Okei, otetaanhan uusiksi. Siellä on porukkaa jo, täältä näkee sen. Me ei voida vaan vielä ampua. Valitettavasti. Tosta on sniperillakin vetää sitä pari jävää jo matalaksi. Noniin. Noi, tää on tämmönen sarja tota masina tää. Tänne vaan. Kaikki tulille. Tuo jäpää otetaan tuolta. Sitten voidaankin juosta tänne alaspäin. Missä on vihollinen? Niin perkele, kun näin heittänyt granaatteja. Olis tää tämmönen komeempi kaippari taas. Näyttäisi olevan, päästäänkö me suojaa? Päästään. Saatana. No, siellä ei ollut ketään, mutta halusin muuten vaan huvikseen käyttää tota. Tosta lisää ammuksia taas. Tota, onko täällä mitään? Ei. Hendrixi. Tää on nopea vikkelä kaveri tuo. Tuo vähän niinku Falloutissa se dogmeetti, niin se on vähän niinku joka hey, paikassa. We got eyes on the Black Station. Okay. Let's find out what we're dealing with here. Onko täällä mitään? Keräiltäviä esineitä. Ei oo.
tore through here. Something left in a hurry. Kane. Could be 54i grunt detonations. Yeah, maybe if the doors were blown in. But they're blown out. Okei. Eli sieltä on joku aika voimakas tullut ulos. Hei. Nice. Nyt löydettiin yksi tommonen keräiltävä esine tosta. No, ihan täpinöissä nää. Onko täällä nyt jotain vihollisia? Ota nyt se granaatti, hittolainen. Hear that? There's someone in there. We need this door open now. Let's go. No niin, tässä vaiheessa lyödään tämä episodi pakettiin ja jatketaan ensi episodissa taas meininkiä eteenpäin. Kiitoksia kaikille, kun katselitte tänään, ja jos ette ole tilannut kanavaa vielä, niin muistakaa tilata. Ja kiitoksia kaikille, ketkä on tykännyt videoista ja jättänyt kommenttia. Palataan ensi episodissa asiaan. Se on morjens.